kyllä se tekee paljon, että ottaa noin kuihtuneet kukat pois, että saa semmoista levollisuutta tämmöiseen hässäkkäpenkkiinkin heti eri tavalla. Erottuu nuo kerrokset paremmin. Tälleen helteillä. Mun mielestä kaikkein ihanin hetki on täällä meidän puutarhassa. Nyt illemmalla, kun aurinko ei enää paista suoraan, vaan se tuolta puitten raoista pilkottelee aina vähän eri kohtiin. Ja sitten kun täällä käveleskelee, niin tulee ihania semmosia pieniä hetkiä, jolloin voi nauttia sitten ihan ainutkertaisista hetkistä. Ja se on mun mielestä vähän semmonen niin kuin muistutus myös itselle niistä pienistä hetkistä elämässä, joista se onni rakentuu. Ihan pienistä murusista ja hetkistä. Esimerkiksi nyt ohikulkevien nuorten pulinasta ovat menossa rantaan, kun meillä on tullut ihana uusi laituri tonne kaupungin uimaranta, semmonen varjonen, semmonen missä ei varmaan ihan hirveästi ole sitä ruuhkaa, mutta tämmöisiä pieniä ilon pälkähdyksiä ulkoota päin tänne puutarhaan ja tältä puutarhalta sinne omaan sisimpään. Pieniä läikähdyksiä, hetkiä, kun malttaa vaan pysähtyä niihin pieniin hetkiin. Myös kesken touhujen niin kuin näkyy. Kuuntelemaan näitä ääniä ja katselemaan näitä ihania pieniä ilon paikkoja täällä puutarhassa.
Ihana aamuauringon hetki, en malttanut olla tulematta jakamaan teille täällä. Mitäs malttaa noita sinniöitä latvoa. Vähän on silleen heikonlaisesti. Nyt on kaaleihin iskenyt kyllä joku ötsi. Tiedä miten ne sais pidettyä poissa oikeesti. Muuta kuin verkottamalla ja siihen mä oikein jaksais ryhtyä. Mut siis täälläkin olisi sinniöt pitänyt latvoa niin kuin näette. Harva penkki on. Mut nätteihän ne nyt on silti. Auringonkukat sieltä vielä nousee. Katsokko onko nää kaatunut vai mihin ne on hävinnyt. Ei ole tänä vuonna niin komeat auringonkukat kuin viime vuonna oli. Et ovat vähän ehkä tää penkin rehevyys ei ole nyt sama, enkä muista, että mitenkään hirveän paljon lannotin, että uudessa mullassa kasvavat kyllä pikkasen rehevämmin, että näyttää siltä, että tälle kesälle voi olla, että eivät ehdi edes. Katsotaan. Tsempäräkkiä sitten. Jossain oli juttu, että auringonkukka heikentää jollain aineella juuristossa viereisten kasvien kasvuvoimaa, että se vaikuttaa vähän eri tavalla eri kasveihin. Voisi näille jotain muuta paikkaa etsiä kuin tää penkki. Mutta näihin nyt ei ainakaan, nämä on matalat tänä vuonna. Nämä oli viime vuonna siis ihan hirveät ja mun piti siirtää. Oli aikomuksena siirtää nämä, koska ne kasvoi siis ihan hillittömän korkeiksi, metrisiksi ainakin. Ja lapussa kuitenkin luki, että ne on matalat, eli mulla oli tää penkki ilmeisen vahva multa tässä uudessa penkissä. Oli uusi multakin mulle, en ollut ennen tilannut sitä. Ja sitten tässä on nyt tämmönen, niin tää ei oikein tiedä, että olisiko tää korkea vai ei. Mutta että tän voisi siirtää. Toihan toimii nyt ihan hyvin tossa. Jos se pysyy tommosena, it's perfect. Mutta tämä ei nyt oikein toimi tässä. Se pitää katsokaas nyt siirtää sitten tosta taaemmas. Nyt varjo osuu siihen hankalasti. Teillä on ehkä hankala nähdä, mutta se nousee vähän turhan korkealle tuossa etualalla. Se voisi laittaa tonne taakse ensi keväänä. Muistutus itsellekin tässä samalla. Ensi keväänä vasemmanpuoleinen syysasteri tai elokuun asteri tonne taakse. Jes, semmosia kuulumisia. Tänä vuonna ei revonhännät onnistunut ollenkaan. Ne on edelleen tommosia pieniä ja tehnyt on yhden kukin, on kun viime vuonna oli tosi monta yhdessä varressa, niin eipä ole nyt onnistunut. Aina ei kaikki onnistu. Ja se on ihan okei. On persikan korjuu aika. Täällä on on vähän kerännyt sivuun noita, mitkä on käynyt ton penkin kautta. Alkaa olla kypsää, mutta tänä vuonna on valitettavasti pikkasen kuivia. Eli en tiedä meneekö muun piikkiin, että en ole riittävästi kastellut tätä penkkiä. Vai meneekö niin kuin lannoitteen piikkiin vai minkin, mutta ei ole semmosia mehukkaita tänä vuonna. Mutta kauniitahan nämä on kuin mitä. Ja hilloksan ne sit sopii ja kyllä ne nyt maistuukin.
Ja kasvihuoneessa aletaan muutenkin menemään tässä ihanaan tämmöiseen sadonkorjuuvaiheeseen. Pelargoniat kukkii. Nyt en ole ihan hirveästi täällä hoidellut kasveja. Mä oon lähinnä hoitanut välttämättömyydet, niin siinä mielessä pelargoniatkin on vähän rönttösiä. Mutta ei se mitään. Mä nautin tästä puutarhasta tänä vuonna just semmosena kuin se on. Tomaatit alkaa kypsymään. Sieltä alkaa löytymään pikkuhiljaa nyt satoa. Ja on päästy jo ensimmäisiä maistelemaan. Mutta oikein mukavasti on tulossa sieltä. Ja näitä pihvitomaatteja mä täällä on yrittänyt miellyttää, mutta onhan tää ehkä vähän hölmöä homma, eihän näistä montaa tuu. Hirveä kasvi ylläpidettävä, että kyllä nämä pensastomaatit semmosia kivoja ja sitten jokunen tämmönen NS-normaali tomaatti. Ja sittenhän nämä on ihan hauskoja nämä osa, kun ne on niin kauniita. Ja sitten tulee noita tummiakin. Tästä tää oli Black Plum. Ai ihanaa, tästä tulee vielä tummia. Niin kauniin muotoisia on, että sitten tulee vielä kauniin värisiä. Joo, ja kattohan täällä tulee joka vuosi vastaan. Mutta antaa tulla. Nyt on kovasti karsinut pois ylimääräisiä. Ilmeisesti kasvihuone on ollut vähän kuuma. Tää yksi tomaatti ei ole siitä nyt erityisesti tykännyt. Mikähän tomaatti tää oli? Se on toi Gardener's Delight. Olisikohan se tykännyt olla ulkona ennemmin? Koska täällä se on vähän läkähtynyt. Ja sitten on Ildi tässä. Ja siitähän meillä oli puhetta, että sitten tulee aikamoinen hässäkkä. Mä panin sen tähän ruukkuun eteen. Niin on saanut sitä solmittua, mutta niin kuin näkyy, niin peittää mun viikunan nyt ikävästi. Ja sitten sitruunapuukin on saanut vähän väriä, tai siis lehteä, vihreää väriä yllensä. Oli paljon nuppuja, yksikään niistä ei pölyttynyt. En tiedä miksi. Yritin kyllä pölytellä, ehkä väärässä vaiheessa, enkä joka päivä tehnyt. Pari kukkaa on tuolla vielä tulossa, että pienet mahdollisuudet on. Kurkkua on saanut jo jonkun verran täältä kerätä. Aika silleen maltillisesti on tääkin kasvanut. Kyllä tässä nyt alkaa tulemaan kurkku per päivä ainakin. Tai pari kurkkua joka toinen päivä. Mutta tämmöistä, että onhan täällä nyt aika vehreitä ja pikkasen alkaa viinirypäleet tuolla kypsymään. Onhan täällä kaikenmoista ja chilejä on aivan mahtavasti tässä Montufaarissa. Aivan tosi upeita chilejä. Ei tule chilistä puute ensi talvella ja sitten on muutama lahjachili täällä, jotka tekee myös chilejä pikkasen miten sanois, niin kuin hillitymmällä tahdilla. Mutta hienosti sieltäkin on tulossa vielä kerkee. Mutta melonit ei ole onnistunut. En ole niitä hirveästi ollut täällä pölyttelemässä, mutta selkeästi semmoista olisi tarvinnut. Eilen huomasin tossa, että täällä on tyttö- ja poikakukkia yhtä aikaa. Joten käynpä nytten, siellä on noi tytöt ja tossa noi pojat. Niin taidanpa tästä saman tien pölytellä, niin ei jää yhden päivän varaan toi pölyttely. Sieltä on tulossa ihanan näköinen pelargonia. Semmoista. Ja sitten on vielä näitä istuttamattomia, eli tekemistä vielä olisi syksyllä. Saadaan tuosta
opinnot jonkunlaiseen jamaan ennen kuin alkaa uudet, niin kerkeisin muutaman viikon ehkä vähän puuhata puutarhassakin jotain eteenpäin. Muuten on saanut aika lailla täällä puutarha olla siinä tilassa, mitä on.